No niin, tervetuloa kaikille. 40 henkeä paikalla, se on hyvä. No niin, eiköhän olla annettu riittävästi armon aikaa myöhästyneille. Päästään asiaan. Tulee tiukka yksituntinen setti tässä näin. Kuuluuko mun ääni hyvin? Hyvä, kuuluu. Ja esitys näkyy. Hieno homma. Joo. Tänään tosiaankin aiheena välimuisti, mikä tuntuu olevan semmoinen aihe, että se on aika hankala. Ja sen takia me haluttiin pyhittää sille yksi kokonainen tunti. Ja muistutan vielä, että tosiaankin tämä webinaari nauhoitetaan ja julkaistaan jälkikäteen YouTubessa. Vedetään yhdellä otolla tämmöinen setti. Ja jos teillä on jotain kysyttävää, niin voi laittaa tuohon Slackiin tai siis chattiin. Ja voi myöskin rohkeimmat laittaa mikrofonin päälle ja kysyä äänellä. Eli vähemmän ja nopeammin päivän teema. Välimuistivinkit WordPress-sivustojen kehittäjille. Mä oon tosiaankin Otto Kekäläinen ja oon yksi Seravon perustajista. Ja Seravon tunnetuin tuote on VP-palvelu, missä me ylläpidetään WordPress-sivustoja. Meillä on semmoinen noin 4000 sivustoa ylläpidossa. Asiakkaat on pääosin Suomesta, mutta jonkun verran myöskin Pohjoismaista ja vppalvelu.fi:stä löytyy esittely meidän WordPress-ylläpitopalvelusta, ja jos on tuttuja Ruotsissa, niin voi vinkata, että seravo.se ja englanniksi sitten seravo.com. Ja mulla itselläni on WordPressin kanssa semmoinen tausta, että vuonna 2005 on ekan kerran asentanut WordPressia ja pitänyt pientä blogia opiskelujen ohessa, mutta se jäi silloin, kun WordPress oli aika huono silloin. Ja nyt sitten VP-palvelun myötä niin on noin 6-5 vuotta kokemusta, että on tehty WordPressin kanssa päivittäin todella paljon kaikenlaisia asioita. Ja niiden 4000 sivuston perusteella on kertynyt kaikenlaista kokemusta ja päätettiin, että jaetaan sitä tälleen webinaarimuodossa. Meillähän on paljon myöskin blogissa kaikenlaisia vinkkejä jaossa ja meillä on myöskin ollut kehittäjäkoulutuksia täällä meidän toimistolla Tampereella. Mutta nyt koronan takia niin ollaan jouduttu perumaan kaikki koulutukset ja päätettiin, että niiden sijasta niin tarjotaankin tämmöinen tunnin pituinen ilmainen webinaari, mihin kuka tahansa voi tulla ilmaiseksi ja turvallisesti ilman tartuntoja. Ja Seravo tosiaankin tarjoaa WordPressia palveluna, eli me ei pidetä itseämme varsinaisesti pelkkänä hosting-yrityksenä, vaan meidän tausta on Linux-palvelinten ylläpidossa ja me tarjotaan WordPressia valmiiksi ylläpidettynä, mikä tarkoittaa sitä, että kun siirtää sivuston meidän huostaan, niin meiltä tulee sekä se palvelinympäristö että myöskin kaikenlaista huolenpitoa siihen sivustoon liittyen. Meillä on ensinnäkin meidän palvelinympäristö on rakennettu ihan viimeisen päälle, koska kun me tehdään itse siellä ylläpitoa, niin järkevää ylläpidon tekeminen ei olisi mahdollista, eli se ympäristö tue sitä ylläpitoa ja kehittämistä ja sivuston pyörittämistä mahdollisimman hyvin. Ja meidän palveluun kuuluu muun muassa, että kaikki sivustot, jotka on meillä, niin on 24/7 valvonnassa, ja jos se sivusto lakkaa toimimasta, nimenomaan jos se WordPress-sivusto lakkaa toimimasta, että me ei valvota pelkästään sitä, että onko se palvelin pystyssä, vaan me valvotaan nimenomaan, että se WordPress itsessäänkin toimii. Ja silloin meiltä ihminen käy katsoa, että mikä siellä on. Ja meidän palvelu on tarkoitettu pelkästään yritysasiakkaille, ja se on pikkasen kalliimpi kuin tuommoinen vaihtoehto, että ostaa jostain vaan palvelinkapasiteettia ja hostingia. Mutta sitten jos miettii, että saa siinä mukana sitten myöskin sitä huolenpitoa sen sivustoon, niin sitten se onkin todella edullinen, kustannustehokas ratkaisu. Ja tämä nopeus on semmoinen aihe, millä me ylpeillään. Ja ajateltiin näyttää tämmöinen vähän, että on jonkun muun sanomana, että
mikä on seuraavan nopeus suhteessa muihin. Googlen työntekijät, jotka on mukana tuossa Chrome-selaimen kehittämisessä, ja niillä on pääsy siihen dataan, mitä Chrome-selain tallentaa käyttäjistä ympäri maailman, niin ne on siitä datasta louhinut esille, että mitkä WordPress-palvelun tarjoajan sivustot on keskimäärin nopeampia ja hitaimpia. Ja tässä näkyy kaaviossa, että Seravalla on keskimäärin nopeammat sivustot ja meillä on keskimäärin vähemmän hitaita sivustoja kuin muilla alan kilpailijoilla. Koko tilasto löytyy tuolta ismyhostfastyet.comista, niin voi käydä katsomassa. Ja kaikki nämä kalvot ja videot tulee tosiaankin jälkikäteen nettiin. Voi seurata meidän blogia, niin sitten löytyy kaikki linkit ja muut vinkit jälkikäteen myös. Joo. Ja välimuisti tosiaankin on erityisen kinkkinen aihe tietotekniikassa yleensäkin, ja on tämmöinen kuuluisa sitaatti: "There are only two hard things in computer science, cache invalidation and naming things." Ja tämä on aika osuvasti sanottu, eli välimuistin hoitaminen ja nimenomaan sen välimuistin oikea tyhjentäminen on vaikeaa ja asioiden nimeäminen. Onko joku törmännyt tähän sitaattiin aikaisemmin? Joo, Riikka on törmännyt. Ja ilmeisesti se, että täällä on 45 henkilöä paikalla, niin vahvistaa tämän sitaatin, että tämä on tosiaankin semmoinen aihe, jota joutuu miettimään kaksi kertaa ennen kuin tekee jotain, että varmasti menee oikein. No, välimuistoja tosiaankin, niin se on tietotekniikassa. Tämä ei ole pelkästään WordPressin asia tämä välimuisti, vaan tietotekniikassa löytyy kaikkialta välimuistoja. Ihan niin kuin sieltä prosessorin sisältä. Jotkut on ehkä kuullut näistä L1, L2, L3 ja L4 muisteista. Ne on prosessorin sisällä, niin että sinne ei tarvitse hakea tuolta RAM-muistista tietoja uudestaan ja uudestaan, vaan pitää ne datat siellä prosessorin sisällä, mitä se just silloin käyttää laskentaa, niin menee asiat nopeasti. Sitten käyttöjärjestelmässä on ihan yleisiä välimuistia monessa paikkaa. Esimerkiksi Linuxissa on sisäänrakennettuna semmoinen välimuisti, että ei tarvitse kiintolevyltä samoja tiedostoja jatkuvasti käydä lukemassa, vaan käyttöjärjestelmä tallentaa osan niistä välimuistia ja sitten sieltä käpistelyä nopeampaa. Ja WordPressiin liittyen, niin esimerkiksi PHP:ssa on monenlaisia välimuistoja. Siellä on semmoinen välimuisti, että kun se lukee niitä PHP-tiedostoja kiintolevyltä, niin se tallentaa niitä muistiin, että se ei välttämättä lue niitä tiedostoja ihan koko ajan, vaikka jos samaa tiedostoa suoritetaan useamman kerran. Ja myöskin PHP, kun se lukee sen PHP-koodin ja kääntää sen ohjelmakoodiksi, se tallentaa sen ohjelmakoodin itselleen, niin ettei tarvitse käännöstä tehdä koko ajan. Tietokannassa on paljon välimuistiasioita. Ja WordPressissä itsessäänkin on erityisesti WordPressin omia välimuistoja, joihin tullaan pian. Ja tämä lista on pitkä ja kaikki, mitä oppii välimuistista ja oppii ymmärtää sitä, niin on hyödyllistä ja pelkästään WordPress-sivustojen kehittämisessä, vaan ylipäänsä koodarina kasvaessa. No, minkä takia niitä välimuistia sitten on kaikkialla? No, nopeuden takia. Tämä on helppo kuvata ihmiselle, että kysyy, että paljonko on 5x5. Kuka tahansa osaa heti sanoa, että se on 25, koska me ollaan kaikki ala-asteella opeteltu taulukkoja ja muistitaulukko, että se on 25, niin meidän ei tarvitse laskea sitä joka kerta, vaan pystytään sanoa se heti. Mutta sitten jos kysytään jotain monimutkaisempaa 55 kertaa 555, niin sitä ei kukaan muista ulkoa, vaan sitten pitää rupea laskemaan ja sitten siinä voi kestääkin kymmeniä sekuntia ennen kuin se luku tulee päähän. Ja tämä on sama syy, minkä takia välimuistoja on tietokoneessakin, että se on vain tyhmää laskea liikaa. Että jos on jotain juttuja, mitä tarvitaan todennäköisesti monta kertaa, niin kuin 5x5 on yleisesti elämässä tarvittava laskutoimitus, niin se on hyvä laittaa muistiin, niin sitten sen voi välittömästi hakea sieltä ja hommat sujuu nopeasti. Ja muistoja on erilaisia ja tässä on tämmöinen taulukko, mikä olisi jokaisen koodaajan hyvä tietää.
että kauanko kestää jonkun tiedon hakeminen eri paikoista. Ja noi prosessorin sisällä olevat muistit, ne on äärimmäisen nopeita. Tuolla näkyy, että L1-tason välimuisti, niin sieltä kun prosessori hakee jotain, niin kestää yhden nanosekunnin. Ja sitten RAM-muisti, eli se tietokoneen muisti, niin se on myös varsin nopea, mutta silti 10 kertaa, 20 kertaa hitaampi kuin se prosessorin sisällä oleva muisti. Ja sitten monestihan, kun tehdään ohjelmointia, niin ei välttämättä ainakaan PHP-koodissa ei huomioida, että mitä siellä L1, L2, L3 ja L4 tasolla tapahtuu, mutta jossain tilanteessa voi huomioida, mikä menee tuonne tietokoneen RAM-muistiin ja mitkä tiedot on kiintolevyllä, koska siinä on myöskin todella iso hyppäys, että se RAM-muisti on todella paljon nopeampi kuin tiedon hakeminen sieltä kiintolevyltä. Ja kiintolevyjäkin on erilaisia, että Seravolla on useimmissa järjestelmissä on tämmöisiä PCI-NVMe-kiintolevyjä, ja niistä se hakuaika on 2000 nanosekuntia. Ja sitten joissain koneissa meillä on SSD-kiintolevyjä, ja SSD on varmaan aika monelle tuttu, että sitä mainostetaan, että kannattaa olla SSD, että se on nopeampi kuin tuo perinteinen pyörivä kiintolevy. Ja tuosta näkyy, että se SSD, sieltä tiedonhaku kestää 100 000 nanosekuntia, ja perinteiset pyörivät kiintolevyltä, niin puhutaan sitten 10 miljoonasta nanosekunnista, mikä siis on 10 millisekuntia. Ja sitten kannattaa myös huomioida, että tiedon hakeminen sieltä kiintolevyltä on aina nopeampaa kuin se, että sen hakisi verkon ylitte jostain toiselta koneelta. Mutta siinä se hyppäys ei olekaan itse asiassa enää niin hirveän iso. Ja tässä on esimerkkinä, että Tampereen ja Berliinin väliltä, että jos kone, joka pyörii Berliinissä, niin tarvii hakea jotain tietoa, jos se hakeekin sen Tampereelta, niin se on vähän hitaampi kuin perinteinen kiintolevy. Ja sitten vielä WordPressiin liittyen, niin tuossa on kaksi lukua lisää. Eli jos on koko sivu palvelimen edustavälimuistissa, niin sieltä se haku on semmoista 2 millisekuntia. Ja jos se pitää sitten sieltä ihan PHP:llä tuottaa, generoida WordPressistä ulos, niin silloin se on luokkaa 50 millisekuntia viiva sekunti. Ja nämä on hyvä pitää mielessä. Ja periaatteena on se, että pyritään niin kuin hakemaan sitä tietoa sieltä nopeimmasta mahdollisesta muistista. Mutta tietysti kaikkein nopein muisti on kaikkein kalleinta muistia, niin sen takia kaikkea ei laiteta sinne, vaan näitä hyödynnetään fiksusti, että jonkun verran sitä nopeita muistia ja käytetään sitä silloin, kun on paljon toistuvia asioita. Eli kaikkea ei voi laittaa välimuistiin, koska se ei vaan mahu. Vaan sinne kannattaa laittaa sellaisia asioita, mitä todennäköisesti tarvitsee kahdesti tai useammin. Ja just tämä välimuistin tyhjentäminen on niin kuin se hankala juttu, että miten se kuuluu tehdä ja miten siihen kannattaa valmistautua. Ja se, kun välimuisti tyhjenee, niin on eri reittejä, mitä kautta, tai eri niin kuin syitä, miksi se voi tyhjentyä. Joskus se voidaan tyhjentää niin, että joku ohjelma tai joku ihminen käskee sille välimuistille, että tyhjene, ja sen jälkeen taas haetaan kaikki tiedot sieltä alkuperäisestä lähteestä, kunnes se välimuisti alkaa täyttyä. Ja joissain välimuisteissa on semmoisia sisäänrakennettuja laskureita, että jos jotain tietoa ei ole haettukaan sieltä montaa kertaa, niin sitten tyhjennetään sieltä pois, koska oletetaan, että sitä ei varmaan sitten tarviikaan. Ja sitten on myöskin semmoisia, että välimuistiin laitettu asia niin voi vanheta, kun tietty aika on kulunut. Ja WordPressin yhteydessä tämä on se yleisin juttu, että pitää miettiä, että jos laittaa välimuistiin jotain, niin kauanko se siellä saisi olla ja kuinka, missä kohtaa se saisi vanhentua pois sieltä välimuistista. Ja tämä on just se kinkkinen juttu, että jos jotain laittaa välimuistiin, niin kauanko sen pitäisi, jos se perustuu että tiettyyn aikaan, mikä pitää määritellä etukäteen, niin sitten koodaaja joutuu itse keksimään, että mikä se aika olisi, että onko se 5 sekuntia vai 60 sekuntia vai 15 minuuttia vai 7 päivää. Ja tämä riippuu ihan täysin siitä käyttötilanteesta. Mä voin tästä kertoa semmoisen tarinan, että yksi koodaaja kerran kertoi mulle, että niillä oli WordPress-sivusto, missä oli kaupan aukioloajat. Ja kaupalla oli talviaukiolo ja kesä
aukiolo. Ja sitten tämä koodaaja sanoi, että no, se tietohan on puoli vuotta voimassa, että laitetaanpa tämä välimuisti, joka on puoli vuotta voimassa. No, tässä on tietysti sit se looginen virhe, että jos sä siellä elokuun lopussa laitat välimuistiin sitä kesäaukioloaikaa puoleksi vuodeksi, niin sittenhän se on sitten vanhentunutta tietoa, kun se aika muuttuu. Ja itse asiassa, vaikka se olisikin, jos talviaukiolo tulee voimaan syyskuun ensimmäinen päivä, niin silloin just elokuun viimeisillä päivillä niin ei voi olla se välimuisti mitenkään puolta vuotta, eikä voi olla edes useampaa viikkoa, vaan se pitäisi olla riittävän lyhyt, niin että sitten kun ihmiset syyskuun ensimmäinen päivä katsoo, että mitkä ne talviaukioloajat on, niin sitten ne näkisi ne oikeat ajat. Ja ehkä semmoisessa tilanteessa oikea ratkaisu onkin 15 minuuttia, vaikka se periaatteessa on puoli vuotta se tieto voimassa. Tässä on muutamia käsitteitä, mitkä olisi hyvä hanskata, kun tekee asioita välimuistin kanssa. Eli toi hakuaika. Siitä mä näytinkin jo taulukkoa. Sitten on tommonen kuin invalidation, eli millä perusteella niin välimuistit poistetaan tietoja, tai millä perusteella se välimuistis ollut tieto hylätään. Expiry tai vanheneminen. Ja bypass tarkoittaa sitä, että joissain tilanteissa niin se tieto saattaa olla siellä välimuistissa, ja se on jatkossakin siellä välimuistissa, mutta yhdessä tilanteessa niin ohitetaan se välimuisti ja haetaan se uusin tieto siihen käyttötapaukseen. Sitten on tuommoinen kuin miss and hit, joka tarkoittaa sitä, että on yritetty hakea välimuistista jotain asiaa, mutta se ei ollut siellä, niin sitten olikin pakko hakea se uusin tieto. Ja hit on sitä, että se löytyi sieltä välimuistista. Ja hit rate tarkoittaa sitä, mihin välimuistissa pyritään, on se, että mahdollisimman paljon olisi välimuistissa ja se välimuistin käyttöaste olisi suuri, jos siellä on. Jos haetaan jotain tietoa ja 99,99% koko ajan löytyy välimuistista, niin silloin se tarkoittaa, että järjestelmä toimii nopeasti ja sinne välimuistille tulee oikeat asiat, koska ne löytyy sieltä. Ja sitten päästään WordPressiin enempi. Täytyy välillä kurkata. Kurkata, miltä näyttää. Ei kysymyksiä tässä vaiheessa. All right. Eli nämä on asiat, mitä WordPress-kehittäjän pitää huomioida. Millä tasoilla näitä välimuistoja on. Eli meillä on selaimen HTTP-välimuisti, ja se on aina nopein, koska jos se loppukäyttäjä, joka on teidän verkkosivulla, tekee jotain ja lataa jonkun jutun, ja se löytyykin, se on ladattu sinne sen käyttäjän selaimeen jo aikaisemmin, ja se löytyy sieltä selaimen välimuistista, niin se latautuu silloin välittömästi, ei ole mitään verkkoviivettä eikä mitään, niin se on aina nopein. Siihen on hyvä pyrkiä, jos mahdollista. Sitten toi HTTP-välimuisti löytyy myös palvelintasolta, eli joltain palvelimelta, mikä on sen WordPressin ja sitten sen loppukäyttäjän välissä. Siinä on erilaisia ratkaisuja. Sitten WordPressin sisällä on tuommoinen asia kuin transientit. Kuinka monelle on transientit tuttuja? Laittakaa jotain meukkua chattiin. Ja sitten WordPress löytyy myöskin tuommoinen object cache, joka on tuommoinen vp-cache-alkuisia komentoja. Se on, mitä en ole sivustokehittämisessä käyttänyt, mutta mainitaan siitäkin pari sanaa. Sitten WordPressiin vaikuttaa, että miten tuo tiedostojärjestelmän välimuisti toimii. Ja sitten WordPressiin vaikuttaa suuresti, että miten tietokannan välimuisti toimii, koska WordPressissä kaikki ne blogien sisällöt ja WooCommercen kaikki tuotteet ja muut, niin haetaan koko ajan, ladataan sieltä tietokannasta, ja se tietokannan toimivuus on monesti sen suorituskyvyn pullonkaula. Ja jos nyt googlettaa, tuohon mä oon laittanut, että WordPress ja cache,
niin käy niin kuin tyypillisesti WordPress-ekosysteemissä käy, että on hirveä määrä blogeja, jotka ehdottaa, että asenna nämä 10 lisäosaa, niin sitten tämä ongelma on ratkaistu. Ja tässäkään tapauksessa niin lisäosa ei ole ratkaisu tähän välimuistiin. Lisäosasta oikein käytettynä voi olla hyötyä ja se voi tehdä kaikenlaisia kivoja juttuja. Mutta kaikkein tärkeintä, että se kehittäjä ymmärtää, mikä on välimuisti, miten se toimii, ja se miettii sen esimerkiksi teeman koodaamisen yhteydessä, niin miettii, että miten se halutaan välimuistittaa. Ja aloitetaan tästä selaimen HTTP-välimuistista. Eli siinä tavoitteena on välttää, että palvelimelta ei verkon ylitte sen selaimen tarvitsisi hakea koko ajan uusia tiedostoja, vaan voisi uudelleen käyttää niitä tiedostoja, mitä on jo ladattu sinne selaimeen silloin, kun käyttäjä seikkailee siellä sivustolla. Ja miten tähän vaikutetaan, niin selaimet tottelee, että mitä HTTP-otsakkeita se WordPress-sivusto on sille antanut. Ja jotta tämä toimisi oikein, niin pitää tietää, mitä ne HTTP-otsakkeet on, ja testata, mitä se oma sivusto eri tilanteissa lähettää, ja miettiä siihen mahdollisesti jotain voimassaoloaikoja. Ja tämä on myöskin semmoinen juttu, mitä WordPress vakiona ei tee itsekseen, niin tämä voi olla järkevä tarkistaa oman sivuston osalta, että haluuko tähän tehdä jotain. Tässä käytännön esimerkki. Tässä on ensinnäkin, että miten näkee niitä HTTP-otsakkeita. Ja mun oma suosikki on käyttää Commentorylle tämmöistä työkalua kuin Curl. Kuinka monelle Curl on tuttu? Tämä on tosi kiva, koska Curl itsessään ei laita mitään välimuistia. Niin kun Curlilla tekee jotain HTTP-pyyntöjä, niin saa aina se oikein tuloksen. Selaimhan laittaa välimuistiin asioita, niin selaimessa kun katsoo juttuja, niin ei välttämättä aina näe sitä uusinta tilannetta. Ja sitten tässä tulee kiva tämmöinen tekstimuotoinen tuloste, mistä voi lukea ne asiat. Ja toi Curl iso i tarkoittaa, että näytä pelkästään ne HTTP-otsakkeet, älä näytä sen tiedoston sisältöä. Ja iso L tarkoittaa, että jos tuossa on edelleen ohjauksia välissä, niin sitten seurataan niitä ja näytetään, että mikä on se lopullinen tiedosto, mitä ladataan. Ja näitä HTTP-otsakkeita on monenlaisia. Ja mitä nyt tähän vanhenemisaikaan vaikuttaa, niin on tuossa lihavoinut kaksi riviä, eli tuolla on expires ja cache control. Ja mitä nämä tarkoittaa, niin toi expires sanoo, että tämä kyseinen tyylitiedosto style.min.css, että se on voimassa 7. päivä toukokuuta asti, ja tänään on huhtikuun loppupuoli, eli tämä on noin 7 päivää voimassa, tai itse asiassa tarkalleen 7 päivää sekunnilleen, ja toi cache control, niin se ilmoittaa taas tämän voimassaoloajan sekunneissa siitä, että kun tämä tiedosto ladattiin. Ja tämä tarkoittaa sitä, että tämän kyseisen tyylitiedoston voimassaoloaika on 7 päivää. Ja se, että onko se just 7 päivää, vai onko se 5 päivää, vai 10 päivää, vai 30 päivää, niin sillä itse asiassa ei ole mitään, sillä ei ole niin suurta merkitystä, vaan tässä joka tapauksessa tulee käymään niin, että jos jonain päivänä tätä WordPress-versiota päivittää ja siellä on uusi tyylitiedosto, niin silloin me halutaan, että kaikki käyttäjät, jotka tulee sille sivustolle sen päivityksen jälkeen, niin ne näkisi heti sen WordPressin uusimman tyylitiedoston. Ja sen takia, niin itse asiassa mitä tässä tapahtuu, että tuo tiedosto polku pikkasen muuttuu sen päivityksen yhteydessä. Te näette, että siellä lopussa on tämmöinen kysymysmerkki ver yhtä kuin 532. Se on WordPressin sisäänrakennettu juttu, millä se laittaa niitä versionumeroita noiden tiedostojen perään, niin tämä kertoo selaimelle, että mistä niin kuin selain ei silloin pidä tätä ja sitä vanhaa tyylitiedostoa samana tiedostona, vaan se tulkitsee, että tässä on uusi tiedosto, ymmärtää, että se on uusi tiedosto ja hakee sen sitten. Ja tämä on siis esimerkki sisäänrakennetusta jutusta WordPressistä. Ja sitten kun te itse teette teidän WordPress-teemaan, laitatte tyylitiedostoja tai JavaScript-tiedostoja, niin jotta te saatte tuon saman efektin aikaiseksi, niin teidän pitää muistaa, että tässä wp-nq-style-funktiossa niin laittaa mukaan sinne parametrina versionumero. Ja kun on teemasta kyse,
niin teemassa WordPressissä on sisäänrakennettu tuommoinen funktio, millä saa sen teeman versionumeron ulos. Ja tuossa nyt esimerkkinä tyylitiedosto, joka on Seravan omilla sivuilla Seravan omassa teemassa, jonka versio on 1.2.3, niin sitten se lopputulos, kun se näytetään selaimelle, että käy palataan tämä tiedosto, niin näyttää tuolta. Ja sitten jos julkaisee uuden teeman ja teeman versio kasvaa, niin silloin tuo polku tuohon tiedostoon muuttuu tuon lopun osalta ja selain osaa hakea sitten uuden version siitä. Eikä ole väliä, että oliko se aiempi versio, oliko se laitettu, että se on voimassa 7 päivää vai 30 päivää vai mitä, koska sen käyttö vaan yksinkertaisesti loppuu siinä vaiheessa ja selain rupeaa lataa tuosta uudesta osoitteesta uutta tyylitiedostoa. Onko tämä kuinka monelle tuttu? Tekaa peukkua chattiin. Onko jollain jotain kysymyksiä tässä vaiheessa? No right, mennään eteenpäin. No, nyt jos te mietitte, että te jatkuvasti päivitätte sitä teemaa, mikä on niin kuin aktiivisessa, näin tulee tapahtua aktiivisesti ylläpidossa olevalle sivustolle, tai aktiivisessa kehityksessä olevalle sivustolle, että sinne joka päivä tai viikoittain pistetään vähän uusia tyylitiedostomuokkauksia tai muita, niin voi olla, ettei jaksa koko ajan käydä vaihtaa sen teeman versionumeroa, niin tähän on tämmöinen kikka, mitä me itsekin käytetään, että me ei haitakaan sitä tuolla WP Get Theme-version menetelmällä, vaan me haetaankin tämä versionumero meidän itse tekemästä funktiosta, joka palauttaa sen Gitin ID:n. Ja joka kerta, kun Gitissä on uusi kommitti, niin silloin tuo ID muuttuu ja silloin me varmistetaan sillä, että kun käyttäjät menee sille sivustolle sen jälkeen, että sieltä on Gitistä tullut uusi versio, niin kaikissa viittauksissa noihin tyylitiedostoihin ja JavaScript-tiedostoihin tässä teemassa niin on sitten uusi polku, koska tuo Gitin ID on vaihtunut. Ja tuosta näkyy tuo koodi tuohon meidän omaan funktioon, että se lukee suoraan tuosta Gitistä tiedostotasolla, että mikä se Gitin avoinna oleva versio on, ja antaa sen tuonne WordPressille parametriksi. Ja nämä, mitä mä näytin tässä näin, niin nämä nyt koskettaa noita tyylitiedostoja, staattisia assetteja. Ja dynaamisissa tiedostoissa, eli se on se itse HTML-tiedosto, niin siellä ei ole tämmöistä kysymysmerkki kikkaa tai muuta, eikä ole itse asiassa vakiona minkäänlaista voimassaoloaikaa. Et jos sinne haluaa laittaa jonkun voimassaoloajan, niin sitten pitäisi sinne PHP-koodiin, pluginiin tai teemaan tai miten katsoo parhaaksi, niin sitten laittaa PHP-koodi, joka sitten lähettää noin HTTP-otsakkeet sellaisena kuin haluaa. Tuossa on esimerkki, että ollaan tehty johonkin sivuun, että se lähettää selaimelle, että hei, kiva kun tulit tälle vaikka joku kukkien kampanjasivu tilaamaan näitä kukkia, ja me tiedetään, että se kampanjasivu tulee olemaan nyt samanlainen pitkän aikaa, ja me halutaan, että se menee välimuistiin tunniksi, niin näillä PHP-koodeilla me saadaan toi sivu sitten lähettää tuommoinen expire ja cache control, joka sanoo, että sieltä on tunnin voimassa. Ja tämä koskettaa nyt dynaamista sisältöä, mikä luodaan PHP:lla. Ja sitten staattisissa tiedostoissa, niin nehän ei itsessään lähetä mitään otsakkeita, vaan jos niiden mukana tulee otsakkeita, niin ne riippuu sitten siitä, että miten sinne HTTP-palvelimen asetuksia on laitettu silloin, kun staattisia tiedostoja tarjolla ulos. Ja Seravan ympäristössä meillä tosiaankin on tuommoinen 7 päivän vakio voimassaoloaika staattisille tiedostoille, ja se toimii hyvin WordPressin kanssa, koska WordPressissä käytetään noita versionumeroita tuolla staattisten tiedostojen lopussa. Ja tosiaankin niin WordPress itsessään vakiona ei tee mitään voimassaoloaikoja, koska WordPress, niin kuin WordPressin ytimen kehittäjät ei ole halunnut tai pystynyt tekemään mitään oletuksia sen osalta, että kauanko joku blogin jonkun sisältö, kauanko se on keskimäärin voimassa tai kauanko se voi laittaa välimuistiin, niin on vaan sitten päättynyt, että eivät sekaannu siihen soppaan, että se on sitten
yksittäisen sivuston kehittäjän asia ottaa sellaista käyttöä, jos haluaa. Et ainoa tilanne, missä WordPress lähettää näitä otsakkeita tähän välimuistiin liittyen, niin on silloin, kun halutaan, että ei mene välimuistiin. Ja WordPress on sisäänrakennettuna tuommoinen funktio kuin No Cache Headers. Ja jos sen ajaa jossain sivustossa, niin sitten se näkyy sen sivun HTTP-otsakkeessa, että siellä on tuommoinen, että se vanhenee 11. päivä tammikuuta 1924 kello 5 aamulla. Ja mä en tiedä, mistä tuo 1924 tulee, mutta mä voisin veikata, että tämä on ehkä Matt Mullenvegin syntymäpäivä tai muuta semmoista. Tai sitten tämä on joku viittaus johonkin Orwellin kirjaan. Joku näppärä ehkä löytää, että mikä tämä päivämäärä on. Jos löytää, niin laittakaa tuohon chattiin. Alright. Ja toi oli tosiaankin, nämä otsakkeet on sellaisia, mitä selaimet lukee, ja tämä vaikuttaa siihen, että mitä selä laittaa muistiinsa. Sitten on myöskin palvelintason HTTP-välimuisti. Ja tämän osalta on WordPress-kehittäjille aika helppo, ettei tarvitse hirveästi miettiä, koska tämä tottelee niitä samoja HTTP-otsakkeita aivan samalla tavalla kuin selainkin tottelee. Et kunhan ne HTTP-otsakkeet on kunnossa, niin silloin kaikki välimuistit sen selaimen ja palvelimen välissä niin tulee toimimaan oikein. Ja tässä on esimerkki yhdestä työkalusta, mikä löytyy seuraavan ympäristöstä, tuommoinen WP Speedtest. Niin sen voi siellä omalla sivustolla ajaa, niin sitten se lataa. Jos sille ei anna mitään parametriä, niin se vakiona lataa sitten sen kyseisen sivuston etusivua ja kertoo, että kauanko WordPressillä kestää tulostaa se etusivu. Ja sille voi antaa tuommoisen option --cache, jolloin se sallii myös HTTP-tason välimuistin käytön, koska tämä vakionahan on nimenomaan WordPressin nopeusmittaukseen, ei sen palvelimen välimuistin nopeusmittaukseen. Sen takia, jos haluaa nähdä, että miten tuo cachen salliminen vaikuttaa, niin pitää antaa tuo ylimääräinen vipu. Ja näistä tuloksista me nähdään, että tämä kyseinen sivusto, joka on meidän oma Serava.com, niin kestää tuommoinen keskimäärin vähän päälle 100 millisekuntia WordPressiltä tulostaa se sisältö. Mutta sitten jos me sallitaan tuo cache, niin sitten kestääkin enää vaan niinku muutama millisekunti. Ja mitä tässä tapahtuu on se, että se palvelintaso, eli Nginx siellä huomaa, että hei, että tässä on pyydetty sivua, joka on välimuistissa Nginxessä, ja sitten se tuleekin suoraan sieltä Nginxeltä se vastaus, eikä PHPtä ja WordPressia ollenkaan käynnistetä, jolloin tulee niinku 100-kertainen nopeuden kasvu tähän lataukseen. Eli kannattaa opetella nämä HTTP-otsakkeet kunnolla, niin sitten siellä sekä selaimen päässä että palvelimen päässä niin saa HTTP-tason välimuistit tekemään siitä sivustosta olennaisesti nopeamman. Tässä on toinen työkalu, mikä löytyy Servo-ympäristöstä, tämmöinen WP Check HTTP Cache. Sen kun ajaa, niin sitten se oletuksena taas lataa sivuston etusivua ja katsoo, minkälaisia HTTP-otsakkeita siellä on. Ja tässä esimerkissä näkyy, että tuli koko ajan tätä missiä, eli se tarkoittaa sitä, että se olisi periaatteessa voinut hakea välimuistista, mutta välimuisti oli tyhjä, että siellä ei ollut mitään tulosta tälle sivulle. Ja tuli monta missiä peräkkäin, se tarkoittaa, että täällä ei nyt toimi välimuisti tällä sivulla. Ja tämä työkalu myöskin kertoo, että minkä takia se ei toimi. No se johtui siitä, että tuolla oli toi Express ja Cache Control. Ja tuossa me nähdään, että tuolla on taas toi 1924 näkyvissä, niin tästä me voidaan päätellä, että todennäköisesti tämä sivusto, niin siellä koodissa jossain kohtaa se ajaa tuota no cache headersia, tai sitten kehittäjä on ehkä unohtanut vahingossa tuotantoon päälle tämän WordPressin debug-tilan, joka myöskin sivutuotteena tuottaa sen, että se lähettää noita välimuistin estäviä otsakkeita ihan tarkoituksella, koska debug-tilassa ei haluta mitään välimuistia. Tässä on taas esimerkki samasta työkalusta ajettuna sivustolle, missä HTTP-tason välimuisti toimii, niin sieltä tulee pelkkää hittiä ja työkalu sanoo, että kaikki kunnossa. Alright. Eli niin kuin lähtökohtaisesti halutaan, että HTTP-tason välimuisti on käytössä, mutta toki on myös tilanteita, missä me ei haluta, että se on välttämättä ollenkaan käytössä.
Ja esimerkki on se, että jos on vaikka joku sivu, joka on räätälöity sisällöltään ja siellä on sisältöä, mikä on vain yhdelle käyttäjälle tarkoitettu ja on voimassa vain just sen hetken. Esimerkiksi jos jollain sivuun näytetään vaikka, että hei Otto, niin ei tietenkään haluta, että sitä näytetään yhtään kenellekään muulle kuin pelkästään siinä yhdessä ainoassa latauksessa sille yhdelle ainoalle käyttäjälle, joka oli se Otto. Että ei näytä sitä sitten Matille ja Timolle tuota samaa tekstiä. Toinen käyttötapa on esimerkiksi WooCommerce-ostoskori, että heti kun käyttäjä laittaa jotain ostoskoriin, niin silloinhan se PHP:n WordPressin tulostama HTML-sivu, niin sehän on siitä hetkestä eteenpäin räätälöity, ja siellä on just semmoinen ostoskori, kun sillä yhdellä just käyttäjällä on, eikä me haluta semmoisia asioita välimuistiin. Ja jos teillä on toi selaimen developer-konsoli auki, senhän saa sillä F12 auki, ja sieltä löytyy tuommoinen välilehti kuin Application, ja sitten tuosta vasemmalta valitsee, että on cookies, niin sitten näkee, että mitä evästeitä sivustolla on. Jos toi on auki ja käy testaamassa WooCommercessa, että laittaa jonkun tuotteen ostoskoriin, niin silloin huomaa, että sinne napsahtaa heti sillä sekunnilla, kun käyttäjä klikkaa, että lisää ostoskoriin, niin napsahtaa kaksi tuommoista evästettä. Ja nämä evästeet kertoo sille WooCommercelle, että nyt tälle käyttäjälle kuuluu tästä hetkestä eteenpäin tulostella tämän näköistä ostoskoria, ja automaattisesti kun siellä on nuo evästeet, niin silloin sekä selain että palvelimen HTTP-välimuistit niin tajuu, että tässä on nyt jonkunlainen istunto käynnissä ja on räätälöity sisältöä ja välimuistittaminen loppuu sen osalta siihen. Ja joskus, jos on liikaa näitä välimuistoja, niin sekin voi itse asiassa aiheuttaa ongelmia. Ja yksi semmoinen, mitä monet monesti haluaa käyttää, että ne haluaa laittaa ylimääräisen CDN-palvelun käyttöön ja kierrättää kaiken liikenteen sitä kautta. Sillä ajatuksella, että jos käyttäjä saa sieltä CDN-palvelimelta sen sisällön, eikä tarvitse hakea sieltä varsinaiselta palvelimelta, niin se olisi sitten nopeampi se toiminta. No, jos välimuistit toimii hyvin, niin se voi olla nopeampaa. Mutta esimerkiksi WooCommerce-kauppa käytössä ja joku laittaa sen ostoskorin käyttöön, niin silloin tämmöisen ylimääräisen välimuistipalvelimen käyttö, niin sitten aiheuttaa, että kaikki liikenne kuitenkin väkisin kiertää sitä kautta. Ja sitten lopputulos voi olla, niin kuin tässä esimerkissä, että sen sijaan, että olisi suora yhteys, mikä on 90 millisekuntia, niin sitten haetaankin vähän Berliinissä olevan käyttäjän näkökulmasta vähän lähemmällä olevalta palvelimelta tieto, niin kestää vain 60 millisekuntia, mutta koska se oli WooCommerce ja siellä on ostoskori auki ja halutaan sieltä palvelimelta se tulos kuitenkin, niin pitää kuitenkin hakea sieltä palvelimelta sitten sieltä ja siihen menee toiset 60 millisekuntia, niin sitten se onkin 120 millisekuntia ja kokonaisuutena hitaampi. Ja tämä vähän vaihtelee eri tilanteista, milloin tämmöiset on hyötyä ja milloin ei. Me suositellaan yleisesti, että Seravon VP-palvelun kanssa ei kannata välttämättä käyttää CDN, se kierrättää CDN:n kautta sitä liikennettä. Jos se palvelu on tosi huono, niin sitten voi olla, jos palvelu on tosi huono ja välimuistit toimii, noin HTTP-otsakkeet lähtee sieltä palvelimelta kuitenkin hyvin, niin sitten tästä voi olla hyötyä. Mutta oli niin tai näin, niin tämä vaihtelee eri tilanteissa, niin muista aina mitata ennen ja jälkeen, että onko oikeasti nopeampi. Ei kannata tehdä sokkona näitä erilaisia nopeusoptimointeja, koska on kuullut, että joku idea voisi olla hyvä juttu, vaan jos joku idea voisi olla hyvä juttu, niin mittaa se. Mittaa ilman sitä ja ota se käyttöön ja mittaa uudestaan. Et jos oikeasti on näkyvä ero, niin sitten se ehkä on todistusti hyvä juttu. Ja Seravolla on tämä palvelin välimuisti vakiona, ja meillä on semmoinen systeemi, että se on siellä, jos WordPress ei ole sanonut juuta eikä jaata tuohon HTTP-tason välimuistiin, niin sitten perussivu on välimuistissa 10 minuuttia, että sitä WordPressia ei tarvitse vaivata koko ajan. Mutta heti, jos siellä on jotain evästetä tai muita, niin silloin tämmöistä 10 minuutin välimuistia ei enää ole. Ja meillä on tämmöinen Commento VP-purkikasse, joka on aika monelle varmaan tuttu, niin sillä voi sen välimuistiset palvelin tasolta tyhjentää silloin, kun haluaa. Tai jos haluaa selaimessa, niin nähdä, että mikä on se suoraan WordPressiltä tuleva vastaus
käymättä välimuistin kautta, niin voi painaa Ctrl F5 normaalin F5 sijasta. Silloin lähtee selaimelta HTTP-otsake sinne palvelimelle, joka sanoo, että näytä mulle alkuperäinen sivu ilman mitään välimuisteja. Ja tämä palvelin tässä välimuisti, niin siinä on myös lisäominaisuuksia, mikä voi olla hyödyllistä, esimerkiksi tämmöinen stale cache. Niin jos se sivusto on hetkellisesti rikki ja palvelin näkee, että WordPressiltä ei tule järkevää vastausta, niin sitten se tarjoilee sieltä välimuistista sitä sisältöä sen sijaan, että olisi pelkästään sen sijaan, että näytettäisiin sitä virhetilannetta. Sitten WordPressin sisäänrakennettava juttu kuin transientit. Ja tämän tavoite on se, että vältetään raskaita verkkohakuja tai tietokantahakuja. Esimerkiksi jos on joku Facebook-fiidi, niin sen sijaan, että joka ikisellä sivulatauksella ladattaa sieltä Facebookin palvelimelta se fiidi, niin voi käyttää transienttia ja laittaa sen sinne vaikka 10 minuutiksi tai tunniksi. Ja sitten ladata sen sieltä transientista ja sieltä koko ajan pommittaa sitä Facebookin palvelinta. Tai jos joku raskas tietokantahaku, niin sen tuloksen voi tallentaa ja käyttää sitä tulosta jonkin aikaa ja sitten hakea se sitten uudestaan vasten vanhenemisajan jälkeen. Tässä on esimerkki Transient Appin käytöstä. Se on hyvin simppeli. Siinä on periaatteessa 3 funktiota, että tallenna välimuistiin, hae välimuistista ja poista välimuisti. Ja tässä on kontekstissaan tämmöinen naivi esimerkki. Että kuvitellaan vaikka, että 5 postin hakeminen tietokannasta olisi tosi raskasta, eikä haluta sitä koko ajan tehdä, niin tämä funktio katsoo, että löytyykö välimuistista tämmöistä full featured post avaimella mitään dataa. Jos ei löydy, tai jos löytyy, niin sitten käytetään suoraan sitä. Jos ei löydy, niin sitten suoritetaan tämä ifin sisällä oleva juttu, eli haetaan sieltä tietokannasta se data ja tallennetaan se transienttiin. Ja tästä näkyy, että sen tallentaessa pitää sanoa sen välimuistin niin kuin avainnimetä, että millä nimellä sit myöhemmin löytyy. Sitten laittaa sille se sisältö, mikä se on. Tuossa on toi featured muuttujen sisällä on se vastaus. Ja 3. parametri on toi, että kauanko se on voimassa. Ja tässä esimerkissä on, että 12 tuntia olisi voimassa. Ja muistakaa aina toi voimassaolo. Koska jos se unohtaa, niin WordPress on tämmöinen hassuus, että sitten se alkaa lataamaan tätä tietoa WP Load All Optionsin kautta jokaisella sivulatauksella. En oikein tiedä, miksi siellä semmoinen on varmaan joku historiallinen syy. Tästä transientista löytyy pidempi ja tarkempi selostus tuolta meidän blogista, niin voi katsoa sieltä. Sitten WordPress myös tämmöinen object cache. Ja se tavoite on, niin kuin, että sen saman PHP-sivulatauksen aikana niin ei tehtäisi samoja juttuja liian monta kertaa. Ja tämä tallentaa tämän datan niin kuin sen PHPn muistiin. Ja tuosta näkyy, minkä näköiset funktiot siellä on. Siellä on myös, että haetaan ja tallennetaan. Ja ne alkaa tuolla VP-cache-osalla. Mutta tätä mä en itse oikeastaan ole käyttänyt missään tilanteessa. Ja jos te haluatte jotain sivun osia nopeuttaa ne latausta, niin toi Transient API on niinku se, mitä sivuston kehittäjä keskimäärin oikeasti tarvitsee ja kannattaa käyttää. Mutta mainittakoon tämä kuitenkin, että tämä on olemassa. WordPressin ytimessä on paljon sisäänrakennettua tämän käyttöä semmoisiin toistuviin asioihin, mitä tehdään saman sivulatauksen sisällä paljon, mutta transientti on se, mikä kannattaa opiskella. Sitten on tuo tiedostojärjestelmä, välimuisti, ja tämä vaikuttaa WordPressiin, mutta WordPressistä käsin tähän ei voi vaikuttaa, vaan tämä riippuu siitä, että miten se palvelinympäristö ja Linux-ympäristön kernelit ja muut ja tiedostojärjestelmät on optimoitu. Tämä on ihan oma maailmansa, että miten tämä tehdään, ja seuraavan ympäristössä asiakkaiden ei tarvitse pohtii näitä asioita, me ollaan tehty nämä hommat valmiiksi. Ja tietokannan nopeusoptimointi ja välimuistin käsittely on myöskin ihan oma maailmansa. Ja siihen pätee sama juttu, että WordPressin käsin ei tarvista miettiä, vaan se on se tietokanta ylläpitäjä, joka hoitaa sen asian. Ja seuraavan tapauksessa niin me hoidetaan se asiakkaiden puolesta suoraan.
jos on omia ympäristöjä ja haluaa sinne näitä tiedostojärjestelmän tai tietokannan välimuistien optimointia, niin meiltä voi periaatteessa tilata asiantuntijatyönä, että autetaan sellaisten asioiden kanssa. Mutta ne on itse asiassa aika työläitä juttuja, että siihen voi helposti mennä 1 000 tai 2 000 euroa semmoiseen, että selvitetään se palvelin ympäristö ja analysoidaan, miten se käyttäytyy ja tehdään sinne siihen tilanteeseen sopivia muutoksia. Et sinänsä useimmille on fiksuinta, että käyttää semmoista palveluympäristöä, missä nämä asiat on valmiina. Sitten vielä viimeisenä vinkkinä, että kun tekee näitä välimuistijuttuja, niin kannattaa aina muistaa testata ja mitata ennen ja jälkeen, että se homma varmasti toimii oikein. Ja XDebug on semmoinen avoin työkalu, mikä löytyy monesta WordPress-spesifistä kehitysympäristöstä ja myöskin tästä Seravan Vagrant ja Docker-ympäristöstä löytyy XDebug valmiina, että sitä voi käyttää koodin profilointiin kehityksen aikaisesti. Mutta sitä XDebugia ei voi käyttää tuotannossa, koska se on niin raskas ja tekee niin paljon asioita. Ja jos tuotannossa haluaa profiloida, että miten se koodi tekee, niin suositellaan Serava suosittelee Tideways-palvelua. Ja tässä on kuvan kaappaus Tidewaysista, mitä se niinku käytännössä tarkoittaa. Se tarkoittaa sitä, että se kertoo sulle, että mitkä WordPressin funktiot ja tapahtumat on ollut käynnissä ja paljonko niihin on mennyt aikaa ja kuinka monta kertaa ne on ollut. Ja esimerkiksi tästä kuvasta me nähdään, että sieltä haetaan WordPressistä haetaan VP Termsejä ja VP Postmeta ja VP Posteja, niin haetaan niinku kymmeniä tai satoja kertoja tämän yhden sivulatauksen aikana. Ja tässä voi miettiä sitten porautuu siihen, että mikä koodi ne oikeastaan tekee ja voisiko sen välttää jotenkin. Todennäköisesti transientilla saisi parhaat tulokset, jos on tämän näköinen profilointi tulossa näkymässä. Ja lisää tämän tyylisiä vinkkejä erityisesti meidän asiakkaille löytyy tuolta Seravacom-doksista, jos on koodaaja, niin siellä on varmasti mielenkiintoisia juttuja. Ja mitä tahansa nyt teette nopeusoptimoinnin osalta yleensä tai välimuistin käyttöönoton osalta, niin muistakaa aina mitata ennen ja jälkeen, että ennen kuin te keksitte, että mikä on se optimointi, mitä te teette, niin teidän pitäisi oikeastaan ennen sitä keksiä, että mikä on se mittaustapa, millä te varmistatte, että onko se optimointi onnistunut vai ei. Muuten menee helposti mönkään, jos ei mittaa. All right. Tämmöinen tuhti tietopaketti. Tähän näin ja aika on mennyt reilut 45 minuuttia. Sitten meillä on vielä varattu tässä aikaa, että voi esittää kysymyksiä tähän liittyen. Ja nyt voi heittää minkälaisia kysymyksiä vaan. Ja täällä Toni löyski tosiaankin. Mä aavistin jotenkin oikein, että se saattaisi olla Matt Mullenvegin syntymäpäivä se 11. tammikuuta 1924, niinhän se olikin. No niin, kysymyksiä voi laittaa tuohon chattiin tai sitten vaan rohkeasti mikrofoni päälle ja kysymään. Voi kysyä omasta sivustostaan jotain tai jostain tilanteesta, missä itse on ollut tai on, tai voi kysyä tästä jostain kalvosta, josta otan, että mä esitän. Kerro jostain koodi esimerkiksi tästä muusta tarkemmin. Rohkeasti vaan. Jos ei ole kysymyksiä, niin laittakaa ainakin jotain palautetta, että mikä oli hyödyllisin oppimainen asia tästä esityksestä tänään.
Joo, siinä on Patrikilta kysymys. Suositteko staattisten assettien merkkaamista Git-kommitti ID:tä esim. Timestampin sijaan, jotta se olisi helpommin löydettävissä myöhemmin debugauksesta tai muuta? Jos laittaa sen teeman versionumeron, niin se on vähän hankala, koska ei välttämättä muista päivittää sen päivittäminen ylimääräistä vaivaa. Että toi Git-kommit-ID on kätevä, koska sitten tosiaankin näkee, että mihin Git-versioon se on sidottu. Mutta tässä on, sä mainitsit, että voisi käyttää myös timestampia, eli voisi käyttää sen tiedoston mtimea, että koska se on viimeksi muokattu se tiedosto. Ja se oikeastaan käy ihan yhtä hyvin, että se mtime muuttuu automaattisesti, aina kun se tiedostakin muuttuu. Se on ihan hyvä tekniikka, ja se on nopea ja helppo toteuttaa. Niin sitäkin voi tehdä. Toi Git-kommitti nyt on kiva, niin kuin se johdatteleva kysymys sanoikin, että sitten pystyy päättelemään, mistä versiosta oli kyse, mutta molemmat on ihan hyviä, että käyttää timestampia tai Git-kommittia. Muita kysymyksiä. Miten välimuistitus vaikuttaa VPN käyttämän haun tuloksiin? Eli VP-hakuhan hakee sieltä tietokannasta. Se tekee tietokantakyselyn yleensä aika iso ja raskaan, ja sitten se näyttää ne tulokset. Ja se välimuisti ei vaikuta siihen haun tuloksiin mitenkään, koska se hakuhan tapahtuu sieltä tietokannasta aidosti, mutta periaatteessa sen hakutulossivun voisi laittaa itsessään välimuistiin. Että jos on joku semmoinen sivu, että vaikka joku kukkakauppa ja tosi moni hakee ruusu sanalla tai tulppaani sanalla tuotteita, ja se, jos kuvitellaan, että se haku on tosi raskas, niin periaatteessa voisi niinku sen sijaan, että aina hakisi sieltä tuotetietokannasta sen haun aidosti, niin välillä voisi laittaa sen tuloksen välimuistiin ja sitten hakea sen välimuistista, jos edellisestä hausta vaikka alle 10 minuuttia, koska ne tuotteet tuskin muuttuu 10 minuutin välein. Oliko tästä neuvosta apua, Olli? Onko muita kysymyksiä tai palautetta? Meillä tosiaankin on tarkoitus jatkaa näitä webinaareja. Tämä on nyt meidän kaikkien aikojen ensimmäinen webinaari, niin otettiin vähän kokeilla, että miten tämä homma toimii. Ja ainakin osallistujamäärän perusteella oli suosittu juttu, ja toivottavasti saadaan teitä palautetta, että toimiko tämä hyvin ja haluatteko lisää tämmöisiä. Ja jos haluatte lisää webinaareja, niin laittakaa vaikka tuohon ehdotuksia, että mistä aiheesta haluatte, että seuraava webinaari pidetään. Yritetään pitää semmoinen tiukka yhden tunnin setti yhdestä aiheesta, rajattu aihe, niin pystyy pureutumaan siihen kooditasolle asti. Joo, Hermanni kysyy noista kommentorivikomennoista, eli voit mennä GitHubiin, github.com/seravo, ja siellä on iso kasa noita meidän työkaluja avoimena, että kaikki ei ole, ja osa on vähän semmoisia, että ne on niinku tavallaan integroitu siihen palveluympäristöön, että ne ei välttämättä edes toimi tai ole järkeviä muus paikassa, mutta meillä on tosi paljon kaikenlaisia työkaluja avoimena, että kannattaa sieltä GitHubista käydä katsoa, tai sitten voi mennä vppalvelu.fi/avoin-koodi. Myös katsoa, minkälaisia asioita me ollaan julkaistu. Ja Riikka kysyy, että missä muista webinaareista tulee tietoa. Niin meidän blogista tulee tietoa ja meidän asiakasuutiskirjeestä, että voitte seurata meidän blogia tai sitten mennä vppalvelu.fi ja sitten selata sinne alalaitaan ja klikata, että tilaa uutiskirje, niin sitten saa sähköpostitse ilmoituksen, kun meillä on seuraavan kerran julkaistavaa
webinaareista tiedotettava. Ja laittakaa Twitterissä toi Seravofi seurantaa, niin tekin kautta saatte sitten lisätietoa jatkossa. Siitä mä oon puhunutkin aika paljon. Ehkä joku tietoturvan osa-alue, esimerkiksi WordPressin kirjautuminen ja kirjautumisen suojaaminen, niin se voisi olla yksi tunnin pituisen webinaarin aihe. Aika paljon ihmistä kysyy myöskin monikielisyysasioista. WordPress multisiteista, networkista kysellään aika paljon myöskin potentiaalisia aiheita. All right. Tunti on tullut täyteen ja ei näy enempää kysymyksiä. Ja kiitos palautteesta. Ilmeisesti jengi tykkäs. Hyvä niin. Ja seuraakaa meidän somea ja verkkosivuun, niin saatte kuulla sitten seuraavasta webinaarista. Kiitoksia. Moi moi.